On, niin se on reaaliaikaista kaikuluotaamista. Kun sitä verrataan muihin kaikuluotauksen muotoihin, niin esimerkiksi 2D-kaikuluotaus on leveällä keilalla olevaa välivesiluotaamista, jolla yritetään saada mahdollisimman tarkkaa kuvaa kalakaarien muodossa välivedessä olevissa kohteista, kalaparvista, yksittäistä kaloista sekä myös pohjoisluvista struktuureista. DSI, DI ja CV on vastaavanlaista kuin 2D-kaikuluotaus, mutta se keila on huomattavasti kapeampi ja kohdistuu suoraan veneen alapuolella oleviin kohteisiin, jolloin siitä kuvasta tulee tarkempaa kuin 2D-puolella. Viistokaikuluotauksella taas tarkoitetaan kuvaa, joka me saadaan veneen vasemmalta ja oikealta puolella olevista kohteista pohjassa. Eli viistokaikuluotaimella saadaan mahdollisimman realistista kuvaa esimerkiksi tukeista, kiveistä, kasveista tai kaloista. Kaloja me pystytään myös näkemään välivedestä ja kala aiheuttaa viistokaikuluotaimen varjon, jonka avulla me pystytään katsomaan tarkemmin, missä kohdassa ja millä syvyydellä se on. Mutta se kaikkein suurin ero on totta kai siinä, että 2D, DSI, DICV, viistoluotaus, ne on kaikki historiaa, kun taas live-kaikuluotaus on reaaliaikaista kaikuluotaamista. Kun me puhutaan live-antureista, niin meidän täytyy oikeastaan jakaa live-anturit kahteen osaan. Eli Hummingbirdin megalive on yksi elementtinen anturi, joka ei myöskään tarvitse blackboxia väliin. Sitten taas Garminin LiveScope sekä Lowrance Active Target on molemmat kolmielementtisiä antureita ja molemmat tarvii blackboxin anturin ja näytön väliin. Eli sitä anturia ei voi laittaa Garminissa ja Lowrancessa suoraan näyttöön kiinni, vaan se data pitää ensin käsitellä siinä blackboxissa ja sitä kautta siirtää siihen näyttöön. Hummingbirdin Megalive taas, siihen tulee anturin oma virtajohtonsa ja Ethernet-liittimensä, jolloin me saadaan Ethernet-johdon avulla siirrettyä suoraan näytön taakse. Garminin LiveScope ja Lowrance Active Target on siis kolme elementtisiä antureita. Ja siihen on aina mahdollista se, että elementtien väliin jää tilaa, minkä takia anturissa tulee pimeitä kohtia. Onneksi nykypäivässä antureissa on hyvin vähän näitä ongelmia, mutta 3-5 vuotta sitten anturin ongelmia oli paljon enemmän. Hummingbirdin Megalive on taas yksi elementtinen anturi, mikä sitten tarkoittaa sitä, että pimeiden kohtia ei oikeastaan voi siinä anturissa olla. Tällä hetkellä kuitenkin Garminin LiveScope on varmasti kantavuudeltaan kaikkein paras näistä antureista ja sen jälkeen tulee Lowrance Active Target. Eli kolmelle elementtisen anturin etuna on se, että niin kaikkien kolmen elementtiin kun laitetaan virtaa, niin me saadaan tuotettua huomattavasti pidempi kantama ja tarkempi kuva. Hummingbirdin Megalivessä ei ole ihan yhtä pitkä kantama eikä yhtä tarkka kuva kuin mikä on Lowrance Active Targetissa ja Garminin LiveScopessa. Garminin LiveScopessa on oikeastaan kolme anturia, eli LVS62XR, mikä tarkoittaa long range anturia. Sen jälkeen on LVS34, mikä on se kaikkein yleisin ja suosituin yleisanturi, ja sitten on vanhemman luokan LVS32. Nämä kaikki kolme LiveScope-anturia käyttää samaa blackboxia, eli mikäli sulla on vanhempi blackboxi veneessä, niin sä voit vaan päivittää siihen uuden anturin. Lowrance Active Target 1 ja Lowrance Active Target 2 on ihan omia systeemejä. Eli jos sulla on vanhempi Lowrance Active Target 1, niin sä et voi vaan päivittää siihen uutta anturia, vaan sä tarvit aina siihen sekä anturin että boksin. Usein kysytään, että voiko blackboxin jättää veneeseen ympäri vuodeksi. Ja voi, se on tehty ihan kestää kaikki sääolosuhteet, joten vaikka se olisi siellä laatikossa talven yli, niin se ei mene miksikään. Näissä kaikissa kolmessa live-anturissa on omat telineensä mukana. Eli se anturi omat telineet laitetaan live-telineeseen kiinni ja minkä ansiosta me voidaan sitten katsoa sillä anturilla eteen, alas tai lintuperspektiivissä.
eteenpäin suunnattu näkymä on kaikkein yleisin ja totta kai se on kaikkein tärkein meillä, koska me halutaan nähdä yksittäisiä kohteita tai me halutaan nähdä eteenpäin mahdollisimman kauas. Mä oon kuitenkin itse pyrkinyt paljon puhumaan sen perspektiivin modeli, eli lintuperspektiivin puolesta, koska sillä me nähdään viuhkamainen iso alue halutusta suunnasta ja se on erittäin tarkka ja se olisi hieno näkymä varmasti monen kalastuksessa, kunhan sitä oppii vaan käyttämään. Perspektiivin näkymän etu on siinä, että me nähdään viuhkamainen näkymä lintuperspektiivistä ja just sieltä suunnasta, mihin me halutaan sitä osoittaa sitä anturia. Eli me nähdään erittäin iso alue yksinkertaisesti. Ja se täytyy vaan oikeastaan muistaa se, että toi liveanturin keilan paksuus on 20 astetta. Eli eteenpäin nähtynä me pystytään katsoa 20 asteen levystä aluetta, joka on sitten eteen ja hiukan taakse 135 astetta. Perspektiivin näkymässä se anturi käännetään poikittain, jolloin me saadaan 135 astetta viuhkamaisesti leveyssuunnassa, mutta sitten taas se anturin keilan paksuus on 20 astetta tässä tapauksessa. Eli nyt jos me kalastetaan alle 8 metrin vedessä, me nähdään hyvin myös pohjan struktuuria. Jos me kalastetaan välivedestä, esimerkiksi isompia kuhia tai haukia tai syönnöstäviä ahvenia, niin meidän ei tarvitsekaan käytännössä nähdä sitä pohjaa siinä syvemmässä vedessä, mutta se pitää vaan muistaa sit se, että se näkymä on suhteellisen blankko, koska siinä ei näy mitään pohjastruktuuria. Perspektiivin livenäkymästä kannattaa varmasti vielä puhua hiukan lisää, koska se on selkeästi semmoinen livenäkymän muoto, mitä aika harva edelleenkään käyttää, vaikka niin sanotusti pro-tiimin jäsenten käytössä se on ollut jo pidemmän aikaa. Eli silloin käytetään useasti kahta eri liveanturia, josta toinen on perspektiivin näkymässä ja toinen on eteenpäin näkymässä. Perspektiivin näkymän parhaimpia puolia on se viuhkamainen näkymä, jolloin me pystytään katsomaan todella isoa aluetta. Ja mä itse käytän perspektiiviä erittäin paljon ihan ahvenen kalastuksessa. Koska mä oon huomannut sen, että mitä isommaksi ahvenet tulee, sen enemmän ne erakoituu. Ne lähtee pienempien ahventen parvesta pois ja siirtyy kulkemaan yksittäin 2-3 ahvenen ryppäissä tai maksimissaan hiukan alle 10 ahvenen populaatioissa. Ja mitä isommaksi ahven tulee, niin sen paremmin se totta kai näkyy perspektiivin näkymässä, mutta se myös se kalastaminen perspektiivin näkymän kanssa on huomattavasti helpompaa, koska nyt me pystytään näkemään se ahvenen liike myös niin kuin joka suuntaan. Ei pelkästään se, että tuleeko se venettä kohden tai venestä poispäin, vaan me nähdään kuinka se poukkoilee siinä matalan alueella. Yksittäisesti isommat kalat totta kai näkyy perspektiivin näkymässä myös hyvin. Mutta yksi sellainen asia, mitä moni ei ole ehkä ihan täysin ymmärtänyt, on se, että perspektiivin näkymässä pohjassa olevat kalat näkyvät paremmin. Eli nyt jos vaikka Carmenin liveskopessa nostetaan värivahvistusta, niin välillä tuntuu, että pohjassa makaavat hauet on kuin kynttilöitä tai värillisiä uppotukkeja, koska ne näkyy todella tarkasti. Mikäli me katsotaan vaan eteenpäin olevalla näkymällä, niin ongelmaksi tulee kapea kaikukeila, jolloin me helposti menetetään niitä näkymiä, jotka on just siellä pohjassa. Eli pohjassa olevat hauet tai kuhat ei meidän millään tulla esille sieltä kunnolla. Mutta silloin kun me käännetään perspektiivin näkymää, niin useasti se näyttää ihan täysin eri lailla sen kalan kuin eteenpäin oleva näkymä. Perspektiivinäkymän yksi myös toinen hyvä puoli, mikä pitää huomioida, on se, että me saadaan sitä syvyysnäkymää paremmin. Koska nyt jos me katsotaan vain eteenpäin, niin on vaikeampi hahmottaa esimerkiksi pohjastruktuureja, missä on kivien etäisyydet toinen toisistaan. Kun sitten taas perspektiivinäkymässä me nähdään se paljon kolmiulotteisemmin se kuva, jolloin me pystytään näkemään se, että tietyt kivikot ja kivialueet on tietyssä paikkaa, kasvit kulkee tietyllä tavalla ja tietyllä etäisyydellä, jotenkin se antaa paljon monipuolisemman kuvan meille siitä pohjan muodosta ja mitä siellä on yksittäisiä kohteita. Lowrance ja Actitarget 2. pystytään nyt synkkaamaan ne
kaksi perspektiivin näkymää esimerkiksi rinnakkain, jolloin ne yhdistyy samaan kuvaan saumattomasti. Nyt kun se normaalisti yksi perspektiivin näkymän leveys on 135 astetta, niin nyt me saadaan 270 asteinen viuhka, joka alkaa jo lähentelee todella isoa aluetta. Melkein saadaan 360 laitettua jo kiinni. Ja silloin se kuva on täysin reaaliaikaista kuvaa verrattuna esimerkiksi Hummingbirdin Mega 360, joka on kuitenkin viistokaikuluotaimen kuvaa 360 asteesta, mutta se on aina historiaa. Niin nyt me pystytään perspektiivissä melkein samankokoiseen alueeseen, mutta tosiaankin pystytään näkemään sen reaaliaikaisesti. LORAS Active Target 2 pystyy tähän näin, jos siihen laittaa LORAS HDS Pro-näytön, koska siinä on se synkkausominaisuus, jolloin pystytään laittamaan kaksi anturia samaan kuvaan. Jos me laitetaan HDS Liveen, niin me pystytään edelleenkin laittamaan siihen vaikka kaksi kuvaa samalle näytölle tai LiTF:ssään, mutta se muuttuu sillä tavalla, että siinä on niin sanotusti kaksi erillistä ikkunaa. Ne ei enää toimi samalla tavalla kuin HDS Prossa, eli että menisi täysin saumattomasti yhteen. Mä itse käytän paljon kahta live-anturia, jolloin toinen voi olla LVS62, esimerkiksi long range-anturi eteenpäin, ja samassa näytössä voi olla LVS34, joka on sitten lähipelianturi. Tai että mulla on toinen anturi käännetty perspektiivinäkymää ja toinen näyttää eteenpäin. Carminin liveskopessa siihen tulee jonkun verran häiriötä, koska ne itse pulssit kulkee eri tahtiin. Mutta LORAS Active Target 2 sitä häiriötä ei enää tule, koska nyt Active Target 2 pystytään synkata HDS Pro-näytössä yhteen, jolloin se pinnisynkkauksen ansiosta ne pulssit menee samaan tahtiin. Live-kaikuluotaimien kanssa tulee tietynlainen vastuu siitä, että miten me kalastetaan ja mitä me kalastetaan, koska me pystytään periaatteessa kohdentamaan meidän kalastus juuri tietyn kokoisille kaloille. Me ei esimerkiksi voida ajatella niin, että me kalastetaan vain kaikkein isoimmat emokalat siltä alueelta pois, koska se voi vaikuttaa hyvinkin nopeasti siihen itse alueen kalakantaan, mikäli se kalakanta on suhteellisen pieni ja pienellä alueella. Mutta siinä on myös se valikoivan kalastuksen yksi parhaimpia puolia on se, että me voidaan kalastaa tietyn kokoisia kuhia. Jos ajatellaan siellä, että me halutaan jättää mahdollisimman isot kuhat pois tai halutaan jättää mahdollisimman pienet kuhat pois, pystytään keskittyä vaikka siihen 50-60 senttisten kuhien kalastamiseen ennemmin kuin se, että me kalastaa sitä pikkukalaparvea siitä ympäriltä tai että me keskitytään niihin isoihin emokaloihin. Live-kalastuksen yksi parhaimpia puolia on juuri se, että me pystytään kohdentamaan sitä kalastusta tietyn kokoisille kaloille ja tiettyihin kalalajeihin. Mun mielestä meidän pitäisi oikeastaan myös päästä vähän eroon siitä ajatusmaailmasta, että live-kaikuluotaimen kalastaa vain isoja kaloja, koska mä esimerkiksi itse kalastan todella paljon ja mielelläni ahventa live-luotaimilla. Se liittyy mitenkään siihen, niin että mä olisin jotenkin vaan haluaisin kalastaa sitä livellä isoa kalaa, vaan se auttaa kaikessa kalastuksessa. Ja edelleenkin se valikoiva kalastus antaa sen mahdollisuuden, että jos me nähdään vaikka joku ahvenmassa on tietyssä kohtaa ja sen reuna-alueella on esimerkiksi tietyn kokoluokan ahvenia, niin me pystytään kohdentamaan halutusti vaikka siihen pienempään ahvenkantaan sitä kalastusta tai sitten siihen isompaan. Ihan sen mukaan, että mitä me ollaan hakemassa. Nyt ennen aikaa me kalastettiin vähän joka puolelta sitä aluetta ja yritettiin löytää vaikka missä ne on, mutta nyt me pystytään myös osoittamaan se, että tietyllä alueella on tietyn kokoista kalaa. Live-luotaimien yksi parhaimmista puolista on myös se, että me nähdään miten se kala reagoi meihin tai meidän vieheisiin. Yksinkertaisesti se, että kuinka arkoja kalat on, jotta päästään sillä veneellä mahdollisimman lähelle niitä kaloja. Niin se on jo sellainen asia, mikä on useastikin niin kuin silmiä avaava kokemus. Toinen asia on sitten totta kai se, että kun me heitetään vaikka 20 metrin päässä olevalle kuhalle, hauelle tai ahvenelle, niin miten se reagoi siihen meidän vieheeseen? Onko se viehen tarjonta vääränlainen, eli päästetäänkö nyt tässä tapauksessa esimerkiksi se viehe liian lähelle sitä kalaa, mikä säikäyttää sen, tai
osataanko me pitää se viehe mahdollisimman etäällä korkealla siitä kalasta, että me saadaan sille kalalle se iskurefleksi, tai onko se viehen koko liian pieni, liian suuri, mikä se aiheuttaa sille kalan reaktio, tai vaikka yksinkertaisesti väri. Näitä asioita me ei tiedetty ennen live-luotaimia. Me käytännössä aina kokeiltiin se, että mitä tapahtuu. Nyt me pystytään hyvin nopeasti osoittamaan se, että miten kala reagoi väriin, kokoon, vauhtiin. Tämän kuvan mukaista aluetta mä tykkään kalastaa itse todella paljon. Mä kalastan hyvin paljon Itä-Suomessa syviä, isoja järviä. Ja mä etin näistä kartta-alueelta just tämän tyyppisiä alueita, missä tulee matalia kakkuja, paakkuja sinne syvien alueiden vierelle. Nämä kerää erittäin hyvin kalaa, ihan kaiken kokoista kalaa, niin perinteistä ahven kokoa ja isompia ahvenia kuin kuhia ja isoja kuhia tai haukia. Ne tulee sinne syönnökselle, eli kaikkien kuoreiden, muikkujen, salakoiden perässä. Ja nämä syvät, kovat rinteet on erittäin hyviä kalapaikkoja. Tässä on myös hyvin perinteinen näkymä siitä, että miltä mä haluan sen oman kaikunäkymän olevan. Eli kun puhutaan 12-tuumoisesta näytöstä, niin se jakaantuu erittäin hyvin just näin, että ylhäällä on esimerkiksi viistokaikuluotain ja siihen rakentuu alapuolelle liveanturin kuva ja sekä kartta. Viisto on aina mulle ollut tärkeässä roolissa, kun mä etsin kaloja, koska nyt me nähdään isolta alueelta ne vähintäänkin isommat kalat. Ja me nähdään paljon pohjastruktuuria leveältä keilalta. Me voidaan katsoa 30-50 metriä kevyesti molemmille puolille. Ja varsinkin nyt kun tulee uusille alueille, niin mä haluan useasti kartoittaa hiukan ensin sitä ennen kuin mä rupean kalastamaan, koska on tärkeää tietää, että tämmöisenkin matalan paakun päällä on useasti pienempi kivikkoalue, jolloin ne kalat on suhteellisen lähellä tätä kivikkoaluetta useimmiten. Tai jos on kovin jyrkkä reuna, niin mistä ne löytyy. Ja mä myös näen vastaavissa alueilla, niin mä näen helposti sen, että missä on vaikka täkykalat. Ja viisto on yksi parhaimpia niin kuin, työkaluja niiden löytämiseen. Silloin kun näytön koko on vastaava, eli 12 tai jopa 16 tuumaa, niin pystytään hyvin jakamaan näin. Mutta siinä tapauksessa silloin, kun jos mä käytän venettä, missä on 10-tuumaisia näyttöjä tai 9-tuumaisia näyttöjä, niin silloin mä yleensä pyhitän aina yhden näytön sille liveskopelle. Ja sitten taas toiseen näyttöön tulee kartta ja viistokaikuluotain. Koska on tärkeää kuitenkin, että jos me katsotaan vähintäänkin 30-40 metrin etäisyydelle liveskopella tai active targetilla tai megalivellä, niin on tärkeää se, että me nähdään mahdollisimman hyvin ne kohteet. Ja mikäli se näyttö on pieni ja sitä jaetaan muihin kuvamuotoihin, niin ongelmaksi tulee se, että itse viehe menee kuvassa jo niin pieneksi ja samaten kohteet menee niin pieneksi ja sä saatat olla, että sä huomaa jotain tiettyjä asioita vaikka pohjassa. Tästä syystä niin mä itse olen sitä mieltä, että se näytön tulee 9 tai 10 tuumainen olla vähintään silloin kun puhutaan live-näytöstä. Sitten kun puhutaan yleisnäytöstä ja halutaan käyttää sitä liveä siinä samassa näytössä, niin siinä on 12 tuumainen oikea koko. Kartta on todella suuressa roolissa tällaisessa yhdistelmänäytössä. Koska useasti ihmiset tulee kalapaikaan ja niillä on pelkästään liveskope päällä tai liveskope ja viisto. Mutta se kartta kertoo erittäin paljon siitä alueesta ja mun mielestä on tärkeää, että se kartta on sillä tavalla näkyvissä, että me nähdään aika nopeasti, että mihin suuntaan se rinne esimerkiksi kaatuu ja missä on syvempi alue, missä on matalempi alue. Koska se helpottaa meitä huomattavasti sen siinä vesistössä navigoimisessa, ei pelkästään silloin kun me siirrytään alueelta toiselle, vaan just se, että kun me ollaan siinä kalapaikalla. Tähän seuraavaan ei oikeastaan edes paljon sanoja tarvita. Tämän tilanteen varmasti pystyy kuvittelemaan aika moni. Käytössä täysin tyyni ilta, lämmin ilta elokuussa. Voit olla kalassa täysin yksin järvellä ja tulet matalalle alueelle, missä surffailee isoja kuhia, isoja haukia ja mahtavan kokoisia ahvenia. Tämä on todella hieno hetki ja sen todellakin tuntee siellä vesillä.
tähän voisi melkein jo lopettaa, mutta laitan vähän kovemmalle ääntä ja otan rento asento. Jatketaan ihan kohta. Tämä on meille uusi paikka, meille kaikille, niin, mutta sehän on näiden laitteiden suola se, että me pystytään hyvin nopeasti muodostamaan mielipide ja näkemään, mikä kalasto on missäkin vesistössä. Et meillä on ahvenvehkeet ja meillä on haukivehkeet. Kuhavehkeet meillä ei ole, vaikka sitä varmasti tässä on, mutta sitä nyt ei lähdetä tänään erikseen, että ahventa ja haukea. Nyt näyttää siltä, että saadaan ahventa kalastaa, mutta varmasti niitä haukiakin kävelee jossain vaiheessa vastaan. Ja meillä on nyt sitten ylhäällä tuossa 16-tuumaisessa keppiäsvapissa, meillä on siellä pistokaikulua tai GT-50 anturilla. Sitten meillä on toi perspektiivenäyttö ja sen lisäksi meillä on sitten erillinen liveskopi. Heitä ton pois. Siellä on ihan täkyparven yläpuolella tuon hyväkokoinen hauki, niin näyttää ihan... Heti alkuun, kun tullaan tässä laskettiin rampissa vene, niin saman tien näyttää olevan hyvänäköisiä kaloja paikalla. Joo, no. Perspektiivissä näkyy myös tuo sama täkyparvi, minkä näkyy tuossa liveskopissa. Siinä se näkyy. Nyt me nähdään perspektiivistä niin isolla laajalla alueella. Me voidaan täsmentäen heittää sille kalalle, kun me nähdään se tuosta liveskopista, missä suunnassa se tarkkaan on. Kääntyykö? Ei. Ei huomaa, että on uutta heistä operaa. Ei mitään reaktio siltä kalalta. Katsos, 6-7 vettä. Joo, oli tässä enemmän vettä kuin mitä mä ajattelin. Tässä näkee taas sen, miten mä käytän tuota herkkyyttä hyväkseni. Miten mä käytän tuota herkkyyttä. Ja nyt jätin vähän taakse. Se, että vaikka se kuva palaa, tai ei pala puhki, mutta sinne tulee aika paljon tuommoista, mikä monen silmään on niin kuin häiritsevää. Niin kyllä se kala vaan näkyy sieltä selkeästi pitkältä syvyydeltä paremmin silloin, kun vaan nosti vaan herkkyyksiä. Että se on sellainen. Mutta kovassa liikkeessä oli hauki. Niin tosiaan siitä uittamisesta. Et liian lähelle pyrstöpuolelta ei kannata mennä. Et se mitä mä pyrin, jos mulla kala näkyy. Nämä nyt on ollut välivesikaloja oikeastaan aika korkealla, mutta tuolla missä mä esimerkiksi kalastelen paljon, ne on ihan pohjassa makaavia haukia, niin kyllä mä pyrin, kun mä näen sen vieheen osuman, niin aika monet lähtee jo uittaan sieltä niin kuin takapäin. Ja jos selkeästi näkyy, että se pää on
on meistä poispäin, niin silloin mä uitan sen aika kaukaa takaa, mutta kyllä mä pyrin siihen, että mä tuon sen vähän yläkautta sille kalalle, koska silloin mä pystyn myöskin reagoimaan, kun se kala irtoaa kumminkin sitä pohjasta, niin mä pystyn siinä vaiheessa, kun se jo irtoaa, niin mä lähden jo niin kuin kiihdyttämään. Vaikka tämä on reaaliaikainen luotain, niin semmoinen niin kuin, siis lihaksella kestää ihan hetki aikaa niin kuin lähteä mukaan. Ja se on hyvin epäluonnollinen presentaatio, vaikka monet vois kuvitella, että viedään se melkein siihen hauen suuhun, ei hauki tarvitse ottaa. Sehän on luonnottomin niin kuin presentaatio täkykalalle, mitä ikinä on. Että ihan varmasti tuolla jonkin verran täkykaloja ui vahingossa hauen näkökenttään, mutta ihan yhtä varmasti niin siinä vaiheessa, kun ne näkee sen hauen, niin ne lähtee pakoon. Siellä oli iso kala välivedessä tuolla täyn seassa. Siellä täyn seassa. Niin se tulee tossa perspektiivissä näkyviin. Se on jakanut jo se ryhmän. Joo niin no. Joo, siellä näkyy hyvin. Siellä se näkyy hyvin. 15 näkyy tosi hyvin toi iso kala, mikä on tehnyt niin sanotusti reijän tuohon takipallakalan parven keskelle. Avataanpa tuo. Näkyy äsken tosi makeasti perspektiivissä. Tuohon voi ankkuroida. Siinä näkyy 15 iso täkykala, pilvi tai pallo, miksikä mattonasta on aika paljon, niin siellä on tuossa keskellä. Siinä hauki tai kuha, oletettavasti hauki, joka 2 kertaa ajettiin edes takas, nähtiin, että nyt on sitten seuraava työmaa on niin lähteä se hakeen tuohon livekeilaan tuolta silpun seasta, nimittäin sehän on niin, että tuo silppu, vaikka se on pieniä yksittäisiä kaloja, niin kun niitä vaan on riittävän monta tuhatta siinä niin kuin sun anturin ja sen oletetun kalan välissä, niin se saattaa olla aika hakuammuntaa se sieltä löytää. No nyt se on siirtynyt itse asiassa tonne silpun ulkopuolelle. Mutta aika hienosti se tuossa perspektiivissä tulee esille. Kyllä. Että se näkee tosi makeasti nyt se kohteen, että missä se on itse asiassa tarkkaan. Kyllä, juuri näin. Oikeastaan tuossa tulee hyvin esille se, miten pystyy käyttämään sitä perspektiiviä ja liveskopeen eteenpäin olevaa kuvamuotoa niin hyväkseen, koska nyt tämä perspektiivillä me huomattiin se sieltä massan välistä paljon paremmin, eli 15 avulla, mitä me oltaisiin ehkä löydetty se pelkällä livellä. Niin, no perspektiivillä, jos olisi ajettu päältä, oltaisiin mahdollisesti nähty se. Mutta jos mä olisin pyöritellyt pelkkää liveä, niin uskallan väittää, että tuo kalla oli sen huomaamatta, että tuolla GT56 erottelukyvyllä, niin se näkyi hyvin sieltä. Ja siitä nyt ei ollut kahta sanaa, että se oli vielä aktiivinen syönnöskala, muuten se ei tuolla keskellä parvea seilailisi, että ja sehän tarkoittaa sitä, että se ajaa siellä aktiivisesti. Sehän monesti voi vaan olla paikoillaan siellä ja niin kuin käytännössä odottaa jotain tämmöistä pientä harhaan uivaa kalaa tai muuta. Se monesti voi olla sitten vaikea päästä loppujen lopuksi tarjoon sille, niin kuin nytkin oli. Kyllä se siellä varmaan vielä on, että otetaan vaan eri tulosuunta. Mutta monesti tollaisessa tilanteessa, jos sä sitten onnistut sen viehen sinne uittamaan, niin siitä ei ole kahta sanaa, että se naulaa siihen. Huomattavasti aktiivisesti kala tommonen on pelkästään semmonen, joka yksinään vaeltaa tai on paikallaan monotonisesti, ettei liiku mihinkään suuntaan. Kyllä. Kun sitten taas tommonen, joka siellä parven keskellä. Joo, monesti se niin kuin täsmäheitossa varsinkin, niin joku pohjalinja kala, mikä makaa staattisesti, niin sillä sunhan pitää niin kuin periaatteessa
keinotekoisesti saada sille semmoinen syöntirefleksi päälle. Tosin hauki on opportunisti, eli sehän syö silloin, kun sillä on mahdollisuus, vaikka sille ei käytännössä niin kuin olisi syönti päällä niin sanotusti. Mutta jos sä löydät tuollaisen kalan, mikä on noussut väliveteen ja ajaa jotain pikkukalaa tai muuta, niin kyllä se on kumminkin huomattavasti helpompi saada lyömään. Tai ainakin niin, että se lähtee hakemaan viehettä vähän kauempaakin kuin mitä tuommoinen pohjalinjassa makaava staattinen kala. Et sille monesti pitää tarjota ihan nenä eteen ja vähän niin kuin herättää se sieltä. Vaahtopäät, niin se ei ole näin niin kuin täsmäkalastukseen mikään optimaalinen tilanne. Nyt se taas lipuu. Se on siinä, mutta se lipuu justiin sisään tossa, niin se mua vähän, ei nyt pelota, mutta vähän. Hylyks. Ei, se vene vispaa, niin saa lujaa, ettei tästä tule yhtään mitään. Nyt se ui tonne sisälle. Keskikesänä niin paljon surviassa äsken toukkaa ja siitepölyä, että kalat häviävät sinne sisälle. Väriä vahvistamalla ja herkkyyttä säätämällä pystytään onneksi saamaan kalatkin näkyviin. Lorasi aktiivitarkoituksessa hamminpönin megalivessä ei juuri kannata ongelmaa ole. Sitä oikeastaan esiintyy vain Karminin liveskopella. Ja sen takia on hyvä, että jokainen Karminin liveskopen käyttäjä testaa omaa laitettaan ja löytää ne oikeat säädöt, millä tuo siitepölyongelma saadaan pois. Värivahvistus on muutenkin sellainen keino, mikä on jäänyt aika monelta huomaamatta ja sitä tulee varmasti vähemmän käytettyä, mutta sen värivahvistuksen avulla saadaan kalat loistamaan. Tällöin kalat erottuu huomattavasti paremmin sitä pohjastruktuurista, kun väriä vahvistamaan saadaan ja näyttämään eri väriseltä kuin muu ympäristö on. Uhia kalastaa aina alle 10 metrin vedestä ja vaikka se normaali syvyys olisikin 6-8 metriä, niin siirtyä käytetään aika vähän painoa niissä vieheissä, koska me ei haluta missään tapauksessa tiputtaa sitä liian kovaa ja säikäyttää sitä kalaa. Me halutaan enemmänkin leijuttaa sinne kalan luokse. Ja me itse tykkään aina heittää vähän yli siitä kalasta just sen takia, että pääsee uittamaan ja uittamaan se tietylle etäisyydelle siitä kalasta. Et on hyvin tärkeää tietää, kummin päin se kala on, että tuleeko pyrstöpuolelta vai pääpuolelta. Ja noin metri kalasta on mun mielestä hyvä korkeus. Sillä saadaan kala reagoimaan ja se on kuitenkin tarpeeksi pitkänä, että siihen tulee se iskurefleksi.
Tässä on aika tyypillinen eteläsuomalainen kuha ja hauki ja iso ahvenen järvi, eli suhteellisen matala, tummavetinen ja semmoinen paikka, missä on todella paljon täkykalaa, eli siellä on lahnaa, siellä on särkeä, siellä on pientä ahventa ja pientä kuhaa tosi isoja määriä, minkä takia sitten isommat hauet ja isommat kuhat viihtyy se erittäin hyvin. Ja nämä on aika hyviä paikkoja ylipäätänsä myös treenata livekalastusta, koska totta kai kaloja on paljon, pääsee heittämään paljon kaloille. Mutta toinen on se, että matalassa kalastaminen on aina vaikeampaa kuin syvässä. Nyt kun kalastaa näin matalassa, niin kalatkin helposti surffailee pinnan ja pohjan välissä. Ja ne vaihtuu aika lailla niiden syvyys, missä ne ui. Niin siinä tapauksessa meillä ei myöskään voi vieheet olla sen kokoisia, että me ei pystyttäisi tarvittaessa kalastaa pinnasta. Ja just sen takia me käytetään vieheitä, missä on todella vähän painoa. Se toinen asia sitten on se, että me halutaan nähdä tuo pintaloiskaisu. Ja pintaloiskaisu on sen takia tärkeä, että me saman tien nähdään se, että missä linjassa se viehe tulee. Se löytyy heti, kun se tippuu veteen, eli sun ei tarvitse sitä anturia välttämättä käännellä suuntaan eikä toiseen. Ja sen jälkeen sun on helppo lähteä uittaa. Et silloin, kun se kala on tuollaisessa metriin ja kolmen välissä, niin se viehe, vaikka siinä olisi painoa käytännössä ollenkaan, niin se tulee aika nopeasti sieltä alas. Ja sen takia onkin tärkeää, että se löydetään heti saman tien, kun se tulee veteen. Se on hyvä kokoinen ahven siinä. Se on hauki mikä siinä. Se on hauki mikä siinä alhaalla. Se on jännä, miten tuossa näkyy tuossa Hamminpöörin soliksissa, niin näkyy tuossa niin CV:ssä näkyy toi kohteet tuolla täkyparven alla. Hienoja yksittäisiä kaloja siellä parvimmassa alapuolella. Toi haukipäivä. Oh, se on liian hyvä kaiku ahveneksi. Pakko kokeilla. Hiukan ajaa, kun menen katsoa, kalakyy näkee tonne. Se ampuu sieltä ihan just kiinni. Kyllä. Mikä lähtee perään. Ja sitten siinä vaiheessa, kun joku noista lähtee perään, niin tehdään semmoinen pakoefekti, eli ei pidetä ihan paikallaan, vaan yritetään saada se kiinnittää vauhtia. Nyt lähti joku. Nyt pitää saada vaan toi kala niin sanotusti tekemään päätöksen, että se haluaa ottaa sen. Monesti ahvenen kanssa menee silleen, että jos se pysäytetään se vauhti, niin se kalakin passivoituu siitä. Tuolla me tullaan sen parven taakse. Se on vaikea sanoa, että ei katveessa.
kuvat tulee ikinä. Siinä on muutama todella todella kookas kaiku tossa. Saatais vaan kiinnostua yksi noista. On varmasti iso ahve. Liike tulee nyt tänne suuntaan. Jaa. Suurestaan. Sehän. Toi se parksi. Se oli heti jo. Joo, se on komea. Komea on. No niin. Ei ollut edes isoin ryhmästä. Ei ollut isoin ryhmä kala edes. Ehkä me jäädään tähän hetkeksi. Kato, aikaa. Siinä niitä on. No joo, ei kovin pitkään. Heitä Kimmo sinne jos. Mä heitin jo tonne äsken perään. Mä tuun täällä tuuliajolla. Ota vaan ylös ja heitä täsmälleen, että saat osua kohdalle. Toi on yli 40, reilusti. Pitäisikö ottaa ihan mittaa? No, ehkä me kerätään. Komea on. Mä siirryn tästä. Ota. Useasti silloin, kun menee vedet kylmäksi, niin tommonen Fightiger-väri ja esimerkiksi lämpimät värit toimii. Tääkin me heitettiin nyt livellä. Liveskopella heitettiin yhdestä parvesta. Liveskopen mukaan ei ole edes isoin parvekaloista, mutta tosi tosi hanakasti lähti mukaan. Ihan uskomattoman hieno ahve. Otetaanko mitta? Neljä viisi. 45 senttiä. Tällaiseen kahden anturin kuvaan mä olen ihastunut. Jos ajatellaan, mitä etua tästä saa, niin ensimmäinen on tietenkin se, että me ei tarvitse säätää antureita. Eli ylemmässä kuvassa on Garminin Livescope Long Range -anturi, eli LVS62XR, mikä on tarkoitettu näyttämään alun perin mahdollisimman syvälle ja pitkälle syvämeren kalastukseen. Mutta taas meille tämä sopii erittäin hyvin siihen, että me etsitään tämän anturin avulla kaloja. XR-anturi on suunniteltu ja tehty näyttämään mahdollisimman pitkältä. Se on matalataajuuksinen anturi, eli poikkeaa täysin muista antureista. Ja sen matalataajuuden ansiosta se pystyy näkemään kauas. Venen erottelukyky ei välttämättä ole niin hyvä kuin LVS34, mutta taas toisaalta sen kantama on huomattavasti pidempi. Jos meillä on vain yksi anturi näytöllä, niin me joudutamme sitä hiukan säätämään. Eli kun katsotaan vaikka LVS34 40-46 metriin, niin siinä vaiheessa kun kala on heittoetäisyyden alle 20 metrissä, meidän pitää jonkun verran säätää sitä anturia, että me saadaan näkymät mahdollisimman hyväksi. Nyt kun meillä on LVS62XR-anturi yläkuvassa ja alakuvassa LVS34, niin me ei tarvitse käytännössä säätää missään vaiheessa antureita. LVS62XR erottelukyky on 30 metrissä noin 52 senttiä ja LVS34 erottelukyky on 32 senttiä. Eli vaikka ne on saman tehoisia antureita molemmat, eli 500 wattisia antureita, niin toinen kulkee alataajuuksilla ja toinen taas ylätaajuuksilla, niin se erottelukykyero tulee sitä kautta. LVS62-anturin avulla me voidaan pyyhkäistä huomattavasti isompaa aluetta kuin LVS34. LVS62 me pystytään katsoa 50 jopa 60 metriä pitkällä rangella. Me ei välttämättä tietenkään tarvitse heittää niin pitkälle, mutta se auttaa meitä siinä asiassa, että me voidaan varoa niin sanotusti ajamasta liian kovaa kalojen syliin.
me pystytään ennakoimaan sitä veneen liikettä, veneen vauhtia ja tulokulmaa huomattavasti helpommin, kun meillä on tarpeeksi peliaikaa. Se, mitä me tällaisista kuvista etitään, niin on pitkältä matkalta niin sanottuja kynttilöitä. Eli on ihan luonnollista, että ei 30, 40, 50 metrissä, niin kalaprofiili ole kalaprofiili. Meitä kiinnostaa silloin niin sanotusti kynttilät, jotka on siellä pohjassa tai välivedessä. Silloin me osataan odottaa, että siellä on selkeästi tulossa joku kohde, mikä eroaa normaalista pohjastruktuurista. Nyt kun meillä on aikaa, kun me nähdään se kala tarpeeksi kaukaa, me voidaan asettaa vene oikeaan kulmaan tuolla oikealla vauhdilla. Niin mä yritän aina heittää mahdollisimman, totta kai lähelle sitä kalaa, mutta sen verran yli, että mä pääsen leijuttamaan sitä halutulla vauhdilla sitä viehettä sille kalalle. Mä itse käytän päästöisesti 12, 14, 16 senttisiä sädejä, jikejä, kevyesti painotettuna. Eli mä en yritä saada sitä välttämättä aina saman tien nopeasti pohjaa, vaan sillä vauhdilla mä pystyn tiputtamaan sen hallitusti. Koska Garminin liveskoppi LVS62 ja LVS34 menee niin lähekkäin samalle taajuudelle, niin niistä tulee jonkun verran häiriötä ja se on pulssimaista häiriötä, mikä tulee noille näytöille. Lauran Active Target 2 on pinnisynkkaus. Ja jos nyt siinä laitetaan kaksi Active Target 2 samalle näytölle kiinni, niin sitä häiriötä ei synny, koska ne osaa lähettää se signaali samanaikaisesti. Hummingbirdin megalivestä tulee jonkun verran häiriötä myös. Se mikä täytyy muistaa on, että anturit on nykyään jo aika isoja. LVS34, Lowrance, Active Target 2, Hummingbirdin megalive menee oikeastaan kaikki kolme siihen samaan kokoluokkaan. Mutta sitten taas LVS62XR on todella kookas, eli se on 1,5 kertaa käytännössä LVS34 kokoinen ja painaa jonkun verran enemmän. Sen takia on tärkeää, että jos laitetaan kylkiasenteinen, vaikka kaireputki tai taso- tai kiskokiinnikkeinen liveanturiteline, niin se olisi kunnollinen eikä välttämättä mikään muovihärpäke, koska siinä alkaa olla aikamoinen määrä painoa ja veden vastusta. Kaikkien näiden kolme anturin mukana tulee oma live-anturitelineeseen laitettava teline, minkä ansiosta pystytään katsoa eteen, alas ja perspektiiviä, scoutti- tai landscape-kuvaa. Jenkithän edelleenkin laittaa anturit useasti keulamoottoriin kiinni, mutta me halutaan nähdä tarkasti eikä vain jonnekin päin, jolloin sä pystyt laittaa sen putken kummalle tahansa puolelle tämän kiinni, jolloin sä voit laittaa, jos sä otat kaksi anturia kiinni, niin sä voit laittaa kaksi eteenpäin suunnattua anturia vastakkaisille live-anturiputken puolelle, tai jos sä laitat perspektiivianturin ja eteenpäin näyttävän anturin kiinni, niin silloin sä laitat vaan perspektiivianturin alapuolelle ja yläpuolelle laitat eteenpäin näyttävän anturin. Silloin sen anturitelineen ansiosta, niin se anturi tulee hiukan viistoon, eikä tule sen perspektiivianturin etu peittämään sitä näkymää. Puhutaan hieman välineistä, mitkä on tarkoitettu täsmäkalastuksena. Markkinoilla on onneksi nykyään jo aika paljon vapoja ja kelloja, jotka on jo ihan myös suunniteltu tätä kalastusmuotoa varten. Ennen ongelmana oikeastaan oli se, että me kalastettiin liian järeillä vavoilla, mikä tarkoitti sitä, että oli vaikeaa heittää tarkasti ja lähelle. Ja ihan yhtä lailla ne vavat oli aivan liian tyhjiä, koska ne oli tehty sen koko luokan vieheille, kun heitettäisiin matalaa kaislikkoa Lahden keskustaa. Ja nyt kun meillä on kuitenkin viehette koko on tippunut huomattavasti täsmäkalastuksen takia, niin me ei tarvita semmoista rautakankia heittomerkeissä, vaan me tarvitaan kevyt ja tunnokas vapa, missä on todella paljon aihiovoimaa. Keskikoko vieheillä on sieltä 10 sentistä 18 senttiä. Pääsääntöisesti mun omat viehet on 12, 14, 16 senttisiä, jonkun verran 17 ja 18 senttisiä täsmävieheitä. Ja niitä heitetään käytännössä täysin painottomana, tai mikäli niissä on jikipää, niin sen jikipään paino on 5-12 grammaa, ja siihen voidaan laittaa päädynä paino kurkulle tuomaan sille lisää painoa, jos halutaan tiputtaa hiukan nopeammin. Mutta meillä ei mitään syytä käytännössä ottaa enää perinteisiä haukkimailoja, jotka on 150-170 grammaisia, vaan sen takia olisi niin kuin tärkeää, että se vavan painoluokka pyörii siellä 30-90 gramman välissä. Kun omassa käytössä on
vapoina Shimanon Poison Adrenaa ja Westinin livekästiä sekä Saksan uutta livekästivapaa. Ja nyt siinä kannattaa muistaa se, että Poison Adrenasta puhutaan yli 300 euron vavassa, kun sitten taas Westin ja Saksa, niin puhutaan noin 150 euron vavoista. Eli kun puhutaan niin kuin käytännössä hintaluokista, niin kuin, jotka on todella laajalla skaalalla. Keloina mulla on käytössä käytännössä pelkästään Shimano Curaro DC, 151 ja 201. Mä oon ihastunut siihen Kelaan ja sillä Kelalla heittäminen on todella helppoa ja täsmällistä. Mutta periaatteessa Kelahan voi olla mikä tahansa nyt semmonen haukikela. Sen ei välttämättä tarvii olla kovinkaan kookas, sen takia 151 Curaro DC on erittäin hyvä koko kuhan kalastukseen. Hauen kalastukseen totta kai jarrutehoa ja jarruvoimaa pitääkin olla varmasti enemmän ja kapasiteettiakin voidaan olla enemmän. Mutta täytyy muistaa se, että meidän heitot on käytännössä, puhutaan 20 plus miinus metrin heitoista ja hyvin harvoin kala ottaa kuitenkaan mitään älyttömiä siivasyöksyjä. Jotenkin me ei välttämättä nyt tarvita niinkään hirveän paljon sitä siimakapasiteettia. Se mitä me tarvitaan oikeastaan on jarrutehoa ja sitä, että se kela toimii siinä heitossa, kun me heitetään lyhyitä heittoja. Jos se kela on vaikea heittää lyhyelle ilman, että se niin sanotusti sotkee esimerkiksi siimaa, niin se on ihan käyttökelvoton kela tähän käyttötarkoitukseen. Siimoista puhuttaessa tulee myös sama asia eteen, että me ei välttämättä tarvitse käyttää mitenkään äärettömän paksuja siimoja. Se mikä siimata oikeastaan odotetaan on se, että siinä vastaiskutilanteessa niin solmukestävyys pitää olla hyvä. Eli ei meidän kannata käyttää missään tapauksessa kovin ohkaisia siimoja sen takia. Mutta myös on se, että kun käytetään kevyitä vieheitä ja useasti käytännössä myös ilman painoa, niin ei kannata käyttää hirveän paksuja siimoja tai liian paksuja perukkeita, fluorokarbon perukkeita, koska siinä tulee se tilanne, että se siima ja se peruke leijuttaa sitä viehettä, kun taas me haluttaisiin vaan saada se niin kuin halutulle syvyydelle se viehe. Sen takia mulla itsellä on käytössä 2.3-2.8 olevat kuitusiimat. Avaanko mä tämän vai ei? Avaa!